Eli näin on paljastettu nyt kengät. Näille 4 kengälle sun tulisi löytää parit täältä myymälästä. Ja kaverit saa auttaa sitten, että miettikää teidän strategiaa. Nyt, ole hyvä. Noniin. Ai, se löysi jo heti. No niin, hieno. Hyvä Laura. Hyvä. No niin, hieno. Ensimmäinen löytynyt. Mihin sitten? Sehän lähtee kuin tuulispää heti seuraavaan paikkaan. Selkeä strategia kyllä on. Minkä näköinen se oli? Voi. Hyvä. No niin, hieno. Ja nopea. Ei haittaa, ota joku kenkiset. Just toi. Oliko ne pinkit? No mä otan ne kaikki. Ota. Nopeasti. Kaikki vaan sinne. No niin. Äkkiä, kaverin tykö, nopeasti. Hieno. Hyvä. Sitten oli yksi vielä. Kato taakse. Nopea. Täällä, tolle päin. Äkkiä. Hei, kaveri löysi sen, niin se lasketaan, kun se on täällä. Loistavaa. Hei, tämä tarkoittaa sitä, että 50 € lahjakortti lähtee sitten sulle. Saat ostaa Haloselta mitä haluat. Ja onko sulla jo mielessä, että haluatko sä ostaa kenkiä vai vaatteita vai asusteita? Tai... En ole vielä ihan varma, varmaan kenkiä. No en yhtään ihmettele, täällä on niin upeita kenkiä, mutta paljon onnea. Kiitos, tosi hienosti. Onneksi olkoon. Kiitos.